Kaksi kuukautta ja kaksi päivää sen jälkeen, kun Yhdysvaltain presidenttiehdokas Donald Trump joutui salamurhayrityksen kohteeksi, sama tapahtui uudelleen. Miten tämä epäilty salamurha yritys vaikuttaa Yhdysvaltain presidentin vaaleihin, siitä puhutaan nyt. Ja studiossa tutkija Maria Lindeen ulkopoliittisesta instituutista ja Yhdysvaltain asiantuntija SDPn kansanedustaja Jani Kokko, tervetuloa teille. Kiitoksia. Kiitos. Niihin sunnuntaina Donald Trump oli tosiaankin golfaama, golfaamassa paikassa, jossa hän usein sunnuntaisin käy Floridassa, kun salaisen palvelun agentti huomasi kiväärin piipy, joka oli työnnetty golfkentän aidan läpi ja agentti ampui pyssymiestä, joka pääsi pakenemaan, mutta hän sitten jäi pian kiinni. Jo toinen salamurhayritys yritys kahden kuukauden sisään. Maria Linden, miten tämä on mahdollista? Trumpille on lukuisia kertoja salainen palvelu sanonut, että ne asiat, mitä hän tykkää tehdä, on monesti sellaisia, että salaisen palvelun on aika vaikea nykyisillä resursseilla turvata häntä. Koska hän on entinen presidentti eikä nykyinen, hänellä on pienempi määrä niitä agentteja käytettävissään häntä turvaamassa kuin virkaa tekevällä presidentillä tai varapresidentillä. Trump tykkää isoista tilaisuuksista, joissa on suuri yleisö, jotka yleensä järjestää ulkoilmassa siksi, että sitä yleisöä mahtuu tosi paljon – hän myös tykkää tosi paljon golfata tietyillä kentillä, jotka on hänelle tärkeitä tuttuja kenttiä ja hän ei ole ottanut vakavasti sitä salaisen palvelun varoittelua, että nämä on molemmat vaaran paikkoja. Että jos halutaan hänen turvallisuus edellä mennä, niin pitäisi golfata suljetummissa semmoisissa kentissä, jotka on kauempana asutuksesta, kauempana yleisistä teistä. Trumpista oli otettu lukuisia kertoja paparatsikuvia mediaan tuolla samalla golfkentällä ja salainen palvelu on esitellyt hänellä näitä kuvia, että hei, sinne minne saa kameran ja otettua kuvan niin, että te ette huomaa sitä, niin saa myös aseen ja pääsee ampumaan niin, että sitä ei ehditä huomata. Eli oli tiedossa, että tämä ei ole mikään turvallinen paikka Trumpille, uh -huh. mutta hän on halunnut elää sellaista elämää, mikä on hänelle hyvää elämää, mikä on tietysti ymmärrettävää myös. Hän tulee lopun elämänsä olemaan entinen presidentti. Toki hän on ehkä nyt enemmän vaarassa, kun hän on myös ehdokas kuin jos hän olisi vain eläkepäiviä viettävä entinen presidentti, uh -huh. mutta se on hirveän inhimillistä, että hän haluaa tehdä niitä asioita omalla tavallaan ja itselleen mieluisalla tavalla, mutta samaan aikaan se on tiedossa oleva realiteetti, että hän on aika haavoittuvainen näiden valintojensa vuoksi. Mm. Ja niin mitä tämä kertoo Yhdysvalloista ja demokratiasta ylipäätään? No täytyy todeta se, että kaikki salaisen palvelun onnistumisethan on salaisia ja epäonnistumiset julkisia, että oli sitten kysymys presidentistä, varapresidentistä tai ehdokkaistakin, niin kyllähän heitä vastaan tulee paljon uhkauksia ja Pyritään niin kuin ehkä jopa heidät salamurhaamaan, mutta sitten eihän ne kaikki päädy julkisuuteen, että se, että nyt mitä tapahtui Trumpille heinäkuussa, niin sehän tietysti päätyi, koska siellä oli paljon kameroita paikalla, mutta sitten miten tämäkin tapaus, että kuinka paljon siellä on mediaa ollut ympärillä, että ne on pystynyt tämän näkemään, että koska kyllähän aikanaan Obamaakin vastaan useita salamurhayrityksiä tehtiin, mutta harvahan niistä sitten suoraan julkisuuteen päätyy, toki ne ei ollut ihan ehkä samalla tavalla vakavia kuin mitä sitten Trumpin kohdalla, että päästiin ihan näin lähelle, mutta No, Yhdysvaltain pitkässä historiassa, niin siellähän on useita poliitikkoja salamurhattu presidenteistä lähtien presidenttiehdokkaita, että välttämättä niin kuin, tietysti välttämättä se ei ole niin kuin merkittävä muutos vaikka Yhdysvaltain poliittisessa kulttuurissa. Poliittinen väkivalta on kuulunut sinne maahan oikeastaan siitä perustamisesta lähtien. Että kysymys on tietysti ehkä sitten siitä, että jos nyt vaikka peilataan tätä viimeistä kymmentä vuotta sitä kärjekästä retoriikkaa, jota poliitikot ovat käyttäneet, että aikaisemminhan ei välttämättä tämä väkivalta ole, voidaanko nyt sanoa suoranaisesti kummunnu poliitikkojen ja johtavien ehdokkaiden puheista, missä sitten nyt valitettavasti näyttää, että sitä kahtia, joka suorastaan lietsotaan puoli ja toisin. Mm. Mutta täytyy sanoa, että eihän me nytkään tiedetä, että mitkä tämän tekijän motiivit oli, Trump haluaa esittää asian niin, että se on suoraa seurausta Bidenin puheista, ja Trump haluaa jopa esittää niin, että Harris olisi tässä yhtä syyllinen kuin Biden, mikä ei ole perästä yhtään, koska Biden on kyllä puhunut Trumpista, se pitää oikeasti paikkansa. Biden on puhunut Trumpista sellaiseen sävyyn, että joku voisi siitä päätelläkin, että Trump on niin hirveä uhka Yhdysvaltojen olemassaololle, että hänestä pitää päästä eroon, mutta Harris on puhunut hyvin erityyppisessä sävyssä omassa kampanjassaan, mm. eli Harrisin kytkeminen tähän on hyvin kaukaa haettua. No mitkä ne tekijän motivit sitten oli? Et me tiedämme, että hän on aikaisemmin ollut Trumpin äänestäjä. Hän on äh, Ukrainan tukija ilmeisesti. Että on, löytyykö se sieltä? Hän pitää Trumpia demokratian... Va varallisena demokra demok demokratian kannalta? Niin, ei me tiedetä, mikä se motiivi on. Tätä tekijällä on aika erikoinen henkilöhistoria, ja, ja on täysin mahdollista myös sekin, että hän on vain halunnut tehdä jonkun väkivallan teon, ja sit hän on miettinyt, että mistä hän saisi mahdollisimman paljon julkisuutta koko maailmassa. Et me ei voida, tietää. gopro -kamera, eli... Hänellä oli mm. GoPro-kamera mukana, hän halusi kuvata videon tästä teostaan, ja oletettavasti ehkä laittaa sen someen. Hän on tehnyt hyvin niin kuin, erikoisia asioita, hänellä on rikossyytteitä menneisyydessään. Hän on tuntunut hakeutuvan paikkoihin, missä on hengenvaaraa, jonkinlaisia aseita, vaarallisia tilanteita. Tämä Ukraina sympatiakin osin liittyy siihen, että hän olisi halunnut mennä sinne sotimaan. Hänellä oli jossain vaiheessa, hän on sanonut, että hänen haave olisi kuolla siellä rintamalla. Että onko hän etsinyt elämälleen tarkoitusta? Siis tätä voi spekuloida loputtomiin, mutta ei me tiedetä. Mm. Ja monethan itse asiassa näistä, jotka vaikka valkosta kohti lähtee ampumaan, että he nimenomaan haluaisivat tämmöisen poliisiavusteisen itsemurhan tehdä. Mm. Niin tässäkään nyt ei sitten tiedä, että kuinka mieleltään tasapainoinen edes tämä salamurhaaja on loppujen lopuksi edes, edes ollut. Ja niin kuin just, juuri nämä motiivit, niin kyllähän tietysti varmaan kaikki salaliittoteoreetikot nyt lähtee innoissaan niin kuin pyörittämään asiaa, että kenenkä, kenenkä asialla hän on ollut ja että tässä saattaisi olla joku... Hyvinkin analyyttinen ja laaja poliittinen motiivi taustalla, mutta on hieman skeptinen sen suhteen, että varmasti mm. tässä on vain yhden, yhden yksittäisen ihmisen päätösratkaisu tehdä, tehdä tai yrittää tehdä tällaista. Miten se on tavallaan, että kun kuitenkin kaksi kuukautta sitten tapahtui tämä edellinen mm. ja nyt sitten jälleen, että sellainen palvelu, meillä on ollut aikaa, nythän Trumpin, Trumpin turvallisuustoimia lisätään, mutta että, että hän pääsee kävelemään golfkentälle tämmöiselle etäisyydelle aseen kanssa. Niin miten tämmöistä voi, voi, voi tapahtua? Kuitenkin Trump luulisi, että hän on yksi maailman vartioiduimmista ihmisistä, äärimmäisen polarisoiva hahmo. En mä tiedä, miten tämä voi tapahtua, mutta kyllä siinä kuitenkin mun mielestä myös salainen palvelu aika hyvin onnistui, että he huomasivat sen ennen kuin Trump pääsi siihen. Mä luulen, että heillä yksinkertaisesti ne resurssit on sen verran niukat, että he ei voi niin kuin koko semmoista laajaa golfkenttää pitää joka hetki varmana, että siellä ei missään ole mitään vaaraa, vaan he katsoo sen sitä mukaan, kun Trump etenee siellä, niin Agentit menee ennen Trumpia sinne seuraavalle golfreijalle ja katsoo sen ympäristön. Ja niinhän tässäkin tapahtui, että mm. siellä oli agentit ennen kuin Trump siirtyi sille kuutosreijalle, mun ymmärtääkseni, missä tämä ampuja odotti, niin agentit tuli sinne ennen Trumpia ja huomasi tämän ja neutraloi sen vaaran. Että ei tämä nyt mun mielestä samalla lailla ole epäonnistuminen missään nimessä kuin se heinäkuinen tilanne, jossa niin kuin ihan oikeasti oli läheltä, piti joku sanoi, että jos Trumpi olisi sattunut kääntämään päätään ja vilkaisemaan teleprompteria, niin se olisi jo saattanut riittää siihen, että se luoti olisi osunut kuolettavasti. Se oli oikeasti iso epäonnistuminen. Tämä ei mun mielestä ollut. Että se, että just, että miksi tämä tuli julkisuuteen, niin kuin Jani sanoi, niin se on hyvä kysymys varmaan osin siksi, että Trump olisi joka tapauksessa kertonut sen julkisuuteen, joten salaisen palvelun kannatti kertoa se ennen Trumpia tai samaan aikaan Trumpin kanssa, jotta ei näytä siltä, että he salailee jotain ja ne salaliittoteoriat menee niin kuin vielä enemmän laukalle. Että ehkä se on ihan yksinkertaisesti se syy, miksi tämä on Eikö se ollut epäonnistuminen, tiedessä? että asemies pääsee tähtäin etäisyydelle presidentistä tänä aikana. No ed edelleenkin hän on entinen, entinen presidentti, että se on aina hyvä muistaa tässä. Mutta presidentti en, on aina presidentti. Ky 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 kyllä, mutta mm. niin Yhdysvalloissakin se on, on että ainahan sillä virassa olevalla on huomattavasti laajempi se turvallisuuskoneisto mm. ja En, en niin kuin, vähän mihin Maria viittasikin siinä, että asetta ei laukaisemaan kohteeseen, ei osunut ja siinä mielessä se salainen palvelu toimi kuten tavallaan pitikin, mm. että uhka huomattiin ja se torjuttiin, että se on sitten vähän nyt aina sitten tämmöistä debatointia, että missä vaiheessa se olisi sitten, hänet olisi pitänyt torjua, että olisiko pitänyt huomata jo aikaisemmin, mm. mutta ne salaisen palvelun resurssit on rajalliset ja varsinkin se, että jos suojattava ei niin kuin itse tunnut tekevän elettäkään edesauttaakseen mm. sen salaisen palvelun työtä, niin kyllä siinä tulee vähän tämmöinen ongelmallinen tilanne, että sehän on mm. tietysti aina, koska sä elät tuossa tietynlaisessa kuplassa, sulla pyörii koko ajan turvamiehet ensin presidenttikauden ympärillä ja vielä sitten sen jälkeen, niin kyllähän se varmasti, jos ajattelee, että nyt kun presidenttiydestä luovun, niin olen tietyssä mielessä vähän enemmän tavallinen kansalainen, niin sitten se, että se turvallisuuskoneisto tietyssä mielessä joka tapauksessa pyörii siinä ympärillä, niin kyllähän se varmasti niin kuin alkaa jossain vaiheessa ahdistamaan. Tästä ei ole tullut samanlaista mediaa mylläkkää kuin siitä ensimmäisestä salamurha-yrityksestä ja jotkut analyytikot ovat sanoneet, että on niin vähän niin kuin haudattu jo, että on unohtunut muutamassa päivässä. Mistä se johtuu? Tämä ei ollut Ette. läheskään niin hyvä tarina. Se ensimmäinen salamurhayritys, tai mä en halua sanoa ensimmäinen, koska niin kuin Jani sanoi, niin me ei tiedetä, kuinka paljon on sellaisia yrityksiä, jotka on torpattu, joista ei Sitten kerrota julkisuuteen. Mm. Heinäkuinen salamurhayritys tapahtui yleisön edessä, ja siellä oli ammattiuutiskuvaajia, ammattiuutisvideokuvaajia, ihmisiä, joiden työtä on ottaa mahdollisimman hieno kuva äkillisessä dramaattisessa tilanteessa. Se on heidän ammattitaito, ja he saivat todella hienoja kuvia, varsinkin se yksi kuva, jossa Trump nousee sieltä nyrkkiapuiden mm. ja Amerikan lippu ja turvamiehet ja kaikki se on semmoinen semmoinen niin suoraa verrattavissa johonkin John Waynin villilännen niin kuin, hän on sankari siinä kuvassa mm. ja se on upea kuva ja se on semmoinen kuva, mikä niin kuin vetoaa aika monen amerikkalaisen niin kuin jotenkin syvään tarpeeseen nähdä, että maailmassa on sankareita, niin kuin Hollywood elokuvissa on sankareita. Se voi vedota sellaisiin äänestäjiin, jotka ei välttämättä ole päättänyt kantaan sattaa, joilla ei ole niin kuin selkeää ajatusta, että just Trump on heidän ehdokas tai että he ihailee Trumpia tai tietäisi edes, mikä Trumpin poliittiset linjat on, koska tosi paljonhan amerikkalaisia äänestäjiä on sellaisia, jotka ei seuraa politiikkaa eikä oikeasti tiedä näistä ehdokkaista kauheasti muuta kuin vähän mielikuvia. Tämä taas, tämä tilanne, se tapahtui poissa kameroiden silmistä, poissa ihmisten silmistä. Se ei ollut läheskään niin dramaattinen, koska se ampuja ei ehtinyt, tai epäilty ampumisen yrittäjä ei ehtinyt ampua. Me puhutaan ampujasta, mutta ei hän ehtinyt ampua laukaustakaan. Mm. Tässä ei ole, tästä ei ole <coughs> hienoja kuvia, tässä ei ole sitä sankaruuden leimaa. Ei Trump ole tässä tarinassa mikään sankari. Hän on haavoittuvainen, vähän jääräpäinen entinen presidentti, joka ei suostunut kuuntelemaan salaisen palvelun varoituksia siitä, että hänen lempikolfkenttänsä ei ole kauhean turvallinen, vaikka mm. se oli tiedossa. Niin ei tässä ole vaan niitä aineksia, mistä rakentaa. Että ainoa, mikä tässä on paremmin Trumpin kannalta tai Trumpin kampanjan kannalta kuin siinä heinäkuisessa, on se, että tämä epäilty oli laittanut someen sen ainakin sen yhden kommentin, missä hän puhui, että Trump on uhka demokratialle. Ja sitä mm. voidaan yrittää kytkeä näihin Bidenin puheisiin, kun taas se heinäkuinen ampuja oli tota, hyvinkin ilmeisesti, hänellä oli sekä Bidenista että Trumpista puhelimessaan kuvia, ja hän oli tehnyt hakuja niin kuin molemmista. Että hänestä syntyi semmoinen kuva, ja kun hän kuoli siinä tilanteessa, niin me ei koskaan saada tietää, mutta hänestä syntyy sellainen mielikuva, että hänelle olisi kelvannut kumpi vaan. Hän olisi voinut ampua ja yhtä hyvin kuin Trumpia. Se ei ollut henkilökohtaista. Hän vaan halusi ehkä presidenttiinstituutiota vastaan, vaalikampanjaa vastaan jotain isompaa kuin mm. republikaanipuolue tai Trump. Niin se ei toiminut tietenkään kampanjaviestinä kauhean hyvin. Että tässä on nyt tämä, että tässä näyttää olevan edes jonkinlainen vire, että nämä Bidenin puheet olisi voinut olla yksi tekijä. Mm -hmm. Mutta se on silti niin sekava se kuva tästä ampujasta. Eihän hänkään ollut sellainen, niin kuin Jani sanoi, niin selkeästi poliittisesti motivoitunut, jolloin olisi joku selkeä manifesti. Ja me tiedettäisiin nyt, että hän on nimenomaan uskonut Bidenin puheet ja siksi hyökännyt. Niin se ei vaan niin kuin oikein toimi Trumpin kampanjan kannalta se tilanne. Mm -hmm. Tietysti tuo heinäkuinen äh, salamurhayritys nosti. Trumpin kannatusta parilla prosenttiyksiköllä. Sitten Kamala Harris tuli, tuli mukaan kisaan ja se, se sitten tavallaan tasaantui, mutta että miten tämä vaikuttaa kannatukseen? En usko, että tällä on mitään vaikutusta. Että tuossa Muistaakseni maanantaina salainen palvelu ja paikallinen poliisi piti lehdistötilaisuuden juuri tähän tapaukseen liittyen. Ja kyllä siinä aika hyvin tuotiin niitä faktoja, mitä siinä vaiheessa tiedettiin ja tavallaan puhdistettiin sitä pöytää näiltä mahdollisilta. Salaliittohuhuilta tai poliittisilta kytkennöiltä tai täl tällaiselta, että en niin näkistä tästä voisi olla juurikaan kannatukseen nostettava. Kyllähän se nyt vähän silloin heinäkuussakin näki, että sitä ehkä Trumpin kampanja jopa niin kuin yritti liikaa ja tarkoitushakuisesti hyödyntää sitä ikävää tapausta. Että kyllähän nämä, että republikaanien puoluekokouksessa on näitä tuppoja vähän jokaisella oikeassa korvassa, niin sehän alkoi vaikuttaa enemmän jonkun lahkon toiminnalta kuin... Niin kuin vakavasti otettavalta poliittiselta liikkeeltä. Ja jos vertaa ehkä nyt vaikka Ronald Reaganin salamurhayritykseen silloin, että hänen niin kuin luoti pureutuu niin kuin rintakehään, menee, jää, luoti jää hyvin lähelle sydäntä, se on vielä räjähtävä luoti, mikä pitäisi pirstaloitua, kun se osuu johonkin ja se ei pirstaloidu. Niin sitten, että lääkärit onnistuu poistamaan sen sieltä ilman, että se räjähtää. Hän on kuukausia sairaslomalla, näin, että sitten tässä Trumpin kohdalla, niin tietysti vakava ja erittäin valitettava väkivallan tapaus entistä presidenttiä mm. kohtaan, mutta sitten lopputulema on se, että häntä ammutaan kuitenkin vain korvaan. Mm. Niin tavallaan niin kuin siinäkin sitten se yhtymäkohta niin kuin ehkä tämmöiseen, siitäkin saatiin tietysti hyviä kuvia tämmöistä sankaruustarinaa, mutta se ei ehkä niin semmoisessa laajassa kontekstissa ole yhtä vetoava kuin mitä vaikka Reaganilla oli, että hänellä hän kannatus nousi merkittävästi ja yli puolueen rajat niin kuin ihmiset ryhtyi tukemaan häntä ja hän sai sitä varsin vahvaa nostetta, mutta varsin. tässä näissä niin kuin en oikein näe, että varsinkaan tässä jälkimmäisessä, että tästä nyt pystyttäisiin niin kannatukseen saamaan. Työtä. Se oli myös tosi erilaista aikaa, se Reaganin aika. Nykyään niin monella ihmisellä on tosi jyrkkä kanta siitä, että jompikumpi puolue on hyvä ja toinen puolue on absoluuttinen paha. Ja hei he sitä muuta, vaikka tapahtuis minkälainen dramaattinen asia, ihan sama mikä se on, niin suurin osa amerikkalaisista on lyönyt lukkoon kantansa. Ja sitten just se liikkuvien äänestäjien joukko, joka on ratkaiseva näissäkin vaaleissa, niin he on hyvin epämääräinen joukko, joista moni ei välttämättä seuraa politiikkaa ollenkaan. Osa ei seuraa senkään vertaan, että he edes tietäisivät, että Trumpia on yritetty ampua tai suunnilleen, että kuka Trump on. Että ihmiset niin kuin jotka ratkaisee nämä vaalit, niin he ei välttämättä ole ne, joihin tämäkään asia vetoaa. Heitä on hirveän vaikea ennustaa, heitä on hirveän vaikea lukea, koska he on hyvin sekalainen, epämääräinen joukko. Yhteen ihmiseen vetoaa just tämä asia, toiseen vetoa Taylor Swiftin tuki Harrisille, kolmanteen vetoaa se, että vaalipäivänä oli kaunis ilma ja naapuri sattui kysymään, että lähdetkö äänestämään, niin hän lähti ja sitten kysyi naapurilta, että no kumpaa sä äänestät ja äänesti samaa. Siis, että he on oikeasti ihmisiä, jotka saattaa nyt sanoa Gallupissa yhtä ja kahden viikon päästä he sanoo toista ja sitten kun heiltä kysyy, että miksi sanot nyt eri tavalla, että mikä on saanut sun mielen muuttumaan, niin he sanoivat, että ei, kyllähän mä sanoin tämän sama viimeksikin, vaikka se olisi sellainen kallupi, jossa siis seurataan niitä samoja ihmisiä pitkän aikaa ja on kirjattu ylös, mitä he on sanonut. Eli he on ihmisiä, jotka ei välttämättä muista kuukauden päästä, mitä he sanoi siinä edellisessä Gallupissa, vaikka se sama Gallup so mm. kyseli ja soittaa mm. heille uudestaan. Et näitä ihmisiä, niin, niin se on ihan tosi varasta, mikä kehenkin heistä vaikuttaa. Et se, mitä mä oon miettinyt nämä Trumpin, ää, se, että on tapahtunut kaksi alamurhayritystä, niin jos jotain, niin se voi tehdä sitä, että ne, jotka on hänen intohimoisia kannattajiaan jo valmiiksi, voi olla vielä pikkasen motivoituneempia näkemään sen vaivan, että he oikeasti käy äänestämässä, mm. koska äänestäminen on Yhdysvalloissa vaikeaa. Se on työlästä, se vaatii usein jonkinlaisia uhrauksia, niin että pitää olla vaikka pitkään poissa töistä ja sitten siitä joutuu vaikeuksiin pomon kanssa tai jotain tämmöistä. Niin se, että et voisiko tämä nostaa sitä äänestysaktiivisuutta mm. siellä Trumpin ydinkannattajien keskuudessa, niin se on ehkä mahdollista. Ja voiko se vaikuttaa demokraattien kampanjointiin myös? Että nythän tosiaan, kuten tuossa puhuttiin jo aikaisemmin, Trump syyttää demokraattia tämmöisestä viha retoriikasta, niin, ja onhan tämä hieman kiusallinen asia ehkä demokraateille, että nyt republikaanien ehdokas jo toista kertaa salamurhayrityksen kohteena, niin vaikuttaako se heidän retoriikkaansa? No, hän on ollut varsin tasapainoisia kommentteja ja hän on hyvin niin kuin kunnioittavasti puhunut. Jos katsoo tätä heidän vaaliväittelyä, niin siellä yhden kerran vähän vaikuttaa siltä, että Harrisilta saattaisi tulla vähän niin sanotusti rumaa sanaa, mutta kyllähän hän koko ajan puhuu, että entinen, entinen presidentti ja niin kuin sitä asemaa siinä suhteessa kunnioittaa ja hän heti julkaisi tiedotteen tämän salamurhayrityksen jälkeen. Onhan siellä demokraattien on, kampanjassa on, myös muita, esimerkiksi Barack Obama, joka on suoraan puhunut hänen peniksen koostaan. Tai on, on, no ei ole puhunut no, suoraan no, hänen peniksen on, on. koostaan, mutta, mutta vihjannut. Vihjannut. Käsi eleellä vihjannut. Mm. Mm. Ja si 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 siitähän tietää, että totta kaihan niin kuin politiikassakin yritetään tietysti vastapuolta niin kuin saada pois tolalta ja ärsyyntymään. Ja kyllähän me tiedetään niin kuin nämä Trumpin kipupisteet, että hän, on, hän tykkää näistä suurista joukkokokouksista, hän tykkää olla esillä kansanrakastamana, niin totta kai sitten jos kyseenalaistetaan se, että vetääkö hän niin paljon porukkaa kuin, kuin, niin kuin hän väittää, että onko hän niin rikas kuin väitetään, niin totta kaihan se, koska hän haluaa esiintyä voittajana, niin totta kai se vaikuttaa sitten siihen hänen kampanjointityyliinsä, että sen sijaan, että hän puhuisi niistä asioista, jotka tällä hetkellä näyttää olevan ainoa keino, millä hän voi sen vaalivoiton ottaa, niin hän sen sijaan sitten puhuu tämmöisistä niin kuin Triviaaleista asioista menee identiteettipolitiikkaan, tähän suoranaiseen vokehömpötykseen, josta niin kuin ei ne ihmiset, joille sillä on merkitystä, onko Harris musta vai ei, miten hän nauraa, niin ne äänestää Trumpia jo joka tapauksessa. Mm. Mutta sitten sille tota, valkoiselle esikaupunkialueella aluvalle naiselle, joka pohtii sitä, että pääseekö hänen lapsensa hyvää kouluun, niin ei häntä tämä kiinnosta, vaan häntä kiinnostaa ei. ihan se oikea asia siitä mm. koulutuksesta. Ja jos katsotaan, että Edellisissä vaaleissa kuusi vaan osavaltiota 311 000 ääntä Bidenin eduksi, 158 miljoonasta äänestä. Niin kun nämä marginaalit on näin pieniä, niin siellä useampi osavaltio tulee taas ratkeamaan tuhansilla, mm -hmm. kymmenellä tuhannella äänellä. Niin just ne, että mitä ryhmiä nyt kannattaisi niitä liikkuvia saada niin kuin innostettua äänestämään, niin ne ei välttämättä niin kuin lähde tällaisella identiteettipolitiikalla innostumaan, vaan se vaatii... Niin kuin jonkinlaisia niin kuin enemmän niin kuin syvällisempiä niitä asiakysymyksiä. Kyllä, mutta nyt tässä heillä on kaksi ehdokasta, joista kumpikaan ei oikein tarjoa sitä, joten voi olla, että osa heistä jää sitten ihan vaan kotiin. Mutta haluaisin vielä sanoa siitä demokraattien retoriikasta, että Harris heti, kun hänestä tuli ehdokas, niin hän otti hyvin erilaisen linjan siihen, miten Trumpista puhutaan, kuin mikä oli se Bidenin kampanja. Mm -hmm. Eli jos nyt olisi Bidenin kampanja menossa, niin Biden olisi vielä syvemmällä vaikeuksissa nyt, kun olisi taas uusi epäilty ja hänen pitäisi taas hysytellä, että miten hän puhuu Trumpista. Mutta Harris ja Tim Waltz on ottanut tällaisen tosi erilaisen linjan jo kauan ennen kuin tämä toinen salamurhayritys tapahtui. He on puhunut, että Trump ja, Trumpin varapresidentti J.D. Vance on outoja. Että jos ajatellaan ja pitämässä sellaista tosi... Uh, niin kuin, vakavaa puhetta presidentin roolissa, jossa hän sanoo, että Trump on uhka Yhdysvaltojen demokratialle ja sitten ajatellaan J.D. Vance ja kaikkien amerikkalaisten isää, niin kuin hänet on leimattu, joka vähän naurahtaa ja sanoo, että on niin outoja, mm. niin kumpi näistä on sellainen, mistä uskottavasti voi väittää, että joku saattaisi yrittää salamurhata Trumpin näiden puheiden takia, niin kyllä se on se Bidenin puhe, mutta se ei ole se se outo tai, tai äärimmäinen tai näin. Harris siinä, kun se vaaliväittelystä Trump rupesi puhumaan kisojen ja koirien syömisestä, niin Harris nauroi. Hän nauroi silleen siinä kohtaa aika, aika niin kuin... Hillitysti. Ää, no hillitysti, mutta kuitenkin enemmän kuin monessa muussa kohdassa ja silleen niin kuin, että oli selvää, että hän niin kuin esitti sen asian niin, että toi on ihan älytöntä, että toi on vain niin hölmöä, just niin kuin outoa. Mm. Ja sitten hän sanoi, että no olipa äärimmäistä, eikä hän sanonut mitään muuta siitä kuin, että no olipa äärimmäistä, ja sitten hän siirtyi eteenpäin niin ei se ole uskottavaa niin kuin väittää, että, että tämä retoriikka olisi nyt kaikessa siinä poliittisessa väkivaltaisessa retoriikassa, mitä Yhdysvalloissa viime vuosina ollut, niin Harris-Waltz-kampanja ei ole se syypää, jos, jos siellä väkivaltaa tapahtuu. Kyllä se on aivan muut henkilöt ja republikaaneilla on siinä iso rooli ollut siinä väkivallan normalisoimisessa puheiden ja vitsien kautta. Mutta tota, mä en myös usko, että Harrisin tarvii ihan hirveästi muuttaa sitä kampanjaansa, vaikka Trumpille tässä on nyt tapahtunut tällaisia ikäviä asioita, koska hänellä oli jo valmiiksi tämmöinen mm. deeskalaation kautta. Ja että korostetaan sitä tulevaisuuden visiota ja sitä, että mitä hyvää mm. äänestäjä saa, jos äänestää heitä verrattuna siihen, että vaan mentäisiin sillä, että no mitä pahaa tapahtuu, jos ei äänestä heitä. Tämä on ihan kiinnostavaa. Tosiaan heidän kampanjansa ovat hyvin toisenlaisia, että Harris puhuu toivosta ja mahdollisuuksista ja tulevaisuudesta. Ja, ja tosiaankin varoo sitä, että millä tavalla puhutaan Trumpista. Mm. Mutta sitten taas republikaanien kampanja ö, perustaa uhkakuviin ja, ja pelkoon ja pyrkii saamaan sitä kautta äänestäjiä taakseen. Ja haukkuu tosiaankin Kamala Harrisia esimerkiksi, crazy Kamala ja siis todella todella aggressiivisesti. Niin kumpi on strategisesti järkevämpi kampanjataktiikka? tämmöisessä maailmanajassa? Mitä, mitä sä analysoit, Jani? No, tietystihan pelollahan on aina vaaleja helppo käydä ja sen vastapuolen leimaaminen. Siinähän niin kuin, ei tarvitse juuri itse ajatella, että mitä tekisin toisin, että riittää, että ottaa ne huonot asiat nykytilanteesta ja värittää vielä lisää ja sitten ryhtyy sitä kauppaamaan amerikkalaisille, mutta kyllä ehkä, niin se taas ehkä riippuu nyt niistä, niin mihinkä äänestäjäkuntaan halutaan vedota, mm -hmm. että varmasti ne puolueiden niin ydinkannattajat niin negaation kautta, niin totta kai ne republikaanit pysyvät, he ovat tällä hetkellä oppositiopuolue, niin se vielä sopii heidän narratiiviinsa paremmin, mutta sitten jos ajattelee niitä edelleen esikaupunkialueiden muun mm. muassa valkoiset äänestäjät, niin mihin he, minkälaista tulevaisuutta he haluavat muun muassa perheelle ja lapsille, niin kyllähän siinä mielessä tämä demokraattien toivon ja tulevaisuuden luominen saattaa tarttua paremmin. Ja ehkä on mm. hyvä nähdä se, että kyllähän nämä republikaanien esivaalitkin jo osoitti, että puolue haluaisi, osa sieltä puolueesta haluaisi mennä heteenpäin. silloin kun Nikki Haley oli vielä ehdolla, niin hänellä oli 37 prosenttia esivaaliäänestä. Kun hän luopui, niin luonnollisesti se kannatus lähtee menemään alaspäin, koska hän ei aktiivisesti enää kampanjan, mutta muistaakseni kesäkuussa, kun esivaalit päättyi, niin hänen lopullinen kannatuksensa oli päälle 20 prosenttia. Viidennes republikaanipuolueen äänestäjistä esivaaleissa ei äänestänyt Trumpia, vaan mm. äänet on mennyt Nikki Haleylle ja nyt on tullut, Dick Cheney ja muut ehkä tämmöisiä niin vahvoja republikaanivaikuttajia, jotka saattaa vaikuttaa sitten siihen, että mitenkä nämä perinteiset maltilliset republikaanit, fiskaaliset konservatiivit, jotka arvostaa presidenttiyttä jotka nyt ovat jo pitäneet muun muassa tämän New Yorkissa tapahtuneen oikeus, oikeuskäsittely aikana sitä, että, että rikollista ei voi päästää valkoiseen taloon. Että he näkevät sen, että se loukkaa jo sitä presidenttiinstituutiota niin paljon. Niin miten Ajattelin ensin, että he varmasti että he eivät perinteisenä republikaaneina suostu demokraattia äänestämään. He jäävät kotiin, vaikka Arizonassa erittäin kilpailtu osavaltio. Mutta miten nyt kun yksi heidän puolueen historian menestyksekkäimmistä varapresidenteistä toteaa, että hän äänestää demokraattia, jonka kanssa hän on varmasti kaikista asioista eri mieltä, mutta hän asettaa maan edelle. niin miten tämä vaikuttaa niihin? Elinikäisiin republikaaneihin, jotka ovat kunnioittaneet presidenttiinstituutiota, mm. niin lähteekö ne jopa mm. tämän innottavan, että ne ei passivoidukaan, vaan he lähtevät sitä Harrisia äänestämään. Just se ihmisen innokkuus ja aktiivisuus, niin kuin Maria sanoi, että pystyykö ne vetämään sitten ne naapuritkin vielä, että nyt. Lähdetään ja 95 prosenttia ihmisistä on tehnyt tiettyjen gallupien mukaan jo päätöksensä siitä, että ketä mm. äänestää, eikä heitä sitten heiluteta. Että nyt puhutaan ihan muutama ihmisen sielusta. Niin kuin sinä sanoit, mm. se on hyvin hajanainen joukko. Mitkä ne on ne teemat, jotka nyt, joilla nyt kisataan? Onko se abortti, talous, talous, talous aina abortti. Maahanmuuton osalta voi olla, että se rupeaa tulemaan se katsoa jo vastaan, että ne äänestäjät, joille on tärkeä se maahanmuuttoteema, on jo valinnut Trumpin ja he ei siitä enää. Niin kuin, että mä luulen, että talous on monelle. Ja sitten koulutuskin, minkä Jani mainitsi, vaikka se ei ole yleisesti ottaen se keskeisin teema, niin se voi olla just joillekin näistä, jotka vielä miettii. Siellä on niitä nuoria, heille voi olla tämmöiset niin kuin opintolaina rahoituskysymykset, muut, jotka ei ole niin kuin koko kansan lupeissa, ne on sen tärkeimmiksi teemoiksi, niin voi sitten olla joillekin keskeisille alaryhmille näistä liikkuvista äänestäjistä, niin voi ollakin olennaisia. Voisin vielä sanoa että tuosta pelolla kampanjoimisesta. Minusta on mielenkiintoista, on tutkijoita, politiikan tutkijoita, jotka on tutkinut tämmöistä niin sanottua autoritääristä mielenlaatua, eli sellaista, että ihminen kaipaa niin kuin vahvaa johtajaa, joka tarvittaessa murskaa vastapuolen kovin toimin ja hyvin sen vähän sellaista, ei nyt ihan diktaattoria, mutta sellaista jotenkin kuitenkin niin kuin ankaraamaan isää ikään kuin, ja se on yleensä silloin isä nimenomaan, he haluaa miehen, niin näitä äänestäjiä on Yhdysvalloissa paljon, mutta Trump on jo voittanut heidät puolelleen ajat sitten, eli he on jo siellä Trumpin leirissä. Ja tämmöiset pelkopuheet nimenomaan tutkitusti vetoa ihmisiin, joilla on tämä autoritäärinen mielenlaatu. Heille ensin maalataan uhkakuva ja sitten esitetään se ehdokas niin, että hän on just se, joka voi nujertaa ne asiat, jotka sitten siinä uhkakuvassa, onko se sitten haitilaiset maahanmuuttajat vai kuka kullonkin, mutta se uhkakuva, joka siinä luodaan, niin sitten niin kuin Trump itse sanoi aikaisemmin, että vain minä voin korjata tämän. Se sanoi silloin, kun se otti 2016 ehdokkuuden vastaan. Vain minä yksin voin mm. korjata tämän. Se on just se autoritaariseen mm. mielenlaatuun vetoava Ja niitä on hämmästyttävän paljon, niitä amerikkalaisia, joilla on tämä mielenlaatu, mutta he on nyt jo kulkeutunut sinne Trumpin koriin. Aikaisemmin, koska Trump on vedonnut tähän jo ekasta kampanjastaan, 2016 kampanjastaan alkaen, niin nämä just, ketä hänen pitäisi nyt voittaa puolelleen, niin mä luulen, että näihin liikkuviin, vähin liikkuviin äänestäjiin se on kyllä se toivon viesti parempi. Se mm. riisin viesti on tehokkaampi, mä uskon. Mm. Mutta voi olla, että osa heistä kokee, että se Harrisin viestikin on liian populistinen, että he haluaisivat just niitä yksityiskohtia, sitä että no mitä tämä presidenttiehdokas tekisi konkreettisesti asioille. Ja Harriskin mm. pysyy nyt aika ylätasolla tarkoituksella selvästi, mutta mä en ole varma, onko se hyvä hänelle. Niin siis niin, tämä konkretian puute on ollut aika silmiinpistävä näissä molemmissa kampanjoissa. Tässä viimeisessä vaaliväittelyssäkin se, että ensin sen kahden minuutin aikana, mikä on puheenvuoro, niin Harris hyökkää Trumpia vastaan sitten sanoi, että pitäisi katsoa eteenpäin. Meidän pitäisi puhua niistä oikeista, tärkeistä asioista, jotka merkitsee tavallisille amerikkalaisille, mutta hän ei itsekään tee elettäkään puhuakseen Just näin. Että jos itse niin pitäisi amerikkalaisena katsoa sitä vaaliväittelyä, en tunne Harrisia. Ainestäisinkö häntä, mikä asia siitä jää mieleen, niin minulle jää ainoastaan siitä mieleen se, että keskiluokalle verohelpotuksia. Mm, se, mm. Oli se, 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 oli, se oli semmoinen konkreettinen, minkä hän sanoi, oli tosi kaikki, vähän. Kaikki muut niinku siinä mm. 90 minuutin vaaliväittelyssä niin jäi todellakin, niinku, te, se saattaa olla vaalistrategia, että ei haluta jäädä kiinni jostain sellaisesta lupauksesta, joka sitten osoittautuu, että eihän tätä voidaan edes pitää, että tämä on toteuttamiskelvoton. Mm. Tai joka ky ärsyttää osaa kyllä. kansasta, joka olisi halunnut erilaisen kyllä. lupauksen. Ni, niin tämä on tavallaan niin kuin se, että miten siellä ehdokas joutuu aika paljon tasapainoilemaan, mutta sitten jos nyt ehkä pitäisi saada niitä riittävästi sitä marginaalia, Yhdysvalloissa tiedetään, että mitä korkeampi äänestysprosentti, niin se edes, tai edesauttaa demokraattien vaalivoittoa, mitä alhaisempi se on, niin republikaaneja, että jos ihmiset niin katsoa, että kumpi näistä nyt olisi hänen kannaltaan parempi, ei saa oikein selvää näistä linjauksista. Niin, ja niin kuin Marjakin on todennut, että äänestäminen siellä ei ole niin yksinkertainen prosessi kuin mm. meillä, että siihen uppoutuu tunteja pahimmassa tapauksessa, niin mm. eihän sitä ihminen välttämättä lähde sitten vielä, jos on huono sääkin. Niin kuka mm. sinne lähtee jonottamaan, jos on mm. vielä vähän epäselvä mieli? Melkein kolmannes ihmisistä New York Timesin haastattelussa sanoi, että eivät tiedä Harris, uh, Harrisin linjasta tarpeeksi. Mm. Tota, otetaan tähän loppuun vielä teidän arviot, että kumpi tässä nyt on ennakkosuosikko äärimmäisen tasasta kallupeissa? No Kummalla on paremmat mahdollisuudet voittaa? No mun mielestä tämä kisa lähti siitä, että Trump on niin kuin ennakkosuosikin asemassa ja Harrison on alta vastaaja. Mutta se on tällä hetkellä se tilanne mun mielestä aivan, aivan, aivan täysin tasan. Eli niin kuin just nyt ei pysty yhtään sanomaan ja suurin osa ihmisistä on lyönyt kantansa lukkoon. Heidän kannat jakaantuu hyvin tasaisesti. Siellä on se pieni joukko äänestäjiä, jotka on täysin jokeri, jotka on keskenään erilaisia ja joista monet on sellaisia, että se on ihan sattumasta melkein kiinni, että äänestääkö se ollenkaan ja kumpaa, niin sitä ei nyt pysty niin kuin kumpi vaan voi voittaa. Kyllä mä näkisin, että kyllä sillä Harrisilla on tällä hetkellä etu. No ensinnäkin se, että heillä on demokraattilainen kaikki kuusi valtio- eli osavaltiota. <coughs> heillä on yhdistelmästä riippuen varaa hävitä kahdesta kolmeen. Kolme ja silti tulla valituksi. Sitten on rahassa hän voittaa, hän on kerännyt jo tuplasti enemmän vaalirahoitusta kuin Donald Trump, kohtaa mennyt puolen miljardin dollarin rajarikki. Sitten tämä ikä, joka oli Trumpin vaalivaltti vielä Bidenin ollessa ehdolla, nythän se on kääntynyt täysin päälailla. Ja sitten erityisesti nämä Nikki Heilin kannatti. Itse seuraisin hyvin vahvasti sitä, että miten he tulevat nyt tässä 46 päivän aikana toimimaan. Arizonassa Meesan pormestari John Giles, elinikäinen republikaani, on ihan kampanjoinut Harrisin puolesta ja näin. Mutta entä sitten, kun sanotaan, että tämä valitsijamiesjärjestelmä suosii republikaaneja? Siis totta kaihan se vaalijärjestelmähän pusk työntää heitä eteenpäin. Se me tiedetään jo nyt, että Harris tulee varmasti tämän popular votin vo vo voittamaan. Että se ei se ole kiitos. Se on Meneekö nämä valitsijamiehet, mutta jos hänellä riittää se, että Pennsylvania, Wisconsin ja Michigan pysyy pystyssä ja Nevada, Arizona, Georgia voi mennä ja hän voittaa sillä 270 saalla mm. Ni, Mutta sitten, että nämä niin näen, että on nimenomaan Harrisin vahvuutena nyt tässä loppumetreillä, että henkilökohtaisesti en, jos ajatellaan niitä liikkuvia äänestä, että ainoa tie niin Trumpilla valkoiseen taloon on ne asiakysymykset. Että se, mihin monet republikaanijohtajat, muun muassa Etelä-Carolina, Lindsey Graham on sanonut, että nyt pitäisi keskittyä asioihin eikä identiteettipolitiikkaan, koska se uhkaa johtaa siihen vaalitappiin, koska niin kuin tässäkin keskustelussa on monta kertaa tulettu, niin sitä liikkuvaa äänestäjää ei kiinnosta se, että onko Harris musta vai ei, miten hän nauraa, vaan siitä, että miten sillä taloudella menee. Just näin. Hyvä. Maria ja Jani, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka.